Kiitoksia Anja, ja sen yksikön nimi on oikeasti iäkkäät, vammaiset ja toimintakyky. Yksikkö hyvinvointiosastolta, mutta sisältö on suunnilleen, mitä Anja tuossa sanoikin. Annettakoon Anjalle anteeksi, kun hän on vasta tullut taas taloon takaisin STM:stä. Mutta tervetuloa siis minunkin puolesta tähän hyvän mielen ja toimintakyvyn RAI-seminaariin. Ja tietysti aluksi haluan tietysti kaikille toivottaa hyvää mieltä ja mahdollisimman hyvää toimintakykyä tässä elämässä ja jatkossakin. Ja tämän aamupäivän aikana me saadaan kuunnella tosi mielenkiintoisia esityksiä ensin taloudesta, palveluista, kuntoutuksesta, toimintakyvystä. Eli hirveän paljon siitä, mitä ylipäätänsä tässä väestön ikärakenteen muutoksessa tulisi ottaa huomioon. Koska väestörakenteen muuttuessa yhteiskunnan on mukauduttava laajasti, yhä laajemmin entistä iäkkäämmän väestön tarpeisiin. On toisaalta edistettävä mahdollisimman tervettä ja toimintakykyistä ikääntymistä, mutta palvelujärjestelmän on tarjottava monenlaista tukea ja palvelutarpeen arviointiin perustuvia yksilöllisesti räätälöityjä palveluja, jotka mahdollistavat ja tukevat iäkkää omaa toimijuutta. Ja tässä RAI-seminaarissa me useimmiten puhutaan, tai käytännössä oikeastaan aina, niiden jo palveluiden piirissä olevien iäkkäistä henkilöistä. Ja kuten me tiedetään, niin suurelta osin iäkkäiden henkilöiden ympärivuorokautisen hoidon ja huolenpidon palveluissa toimitaan hyvin pitkälle vanhuspalvelulain, muun sosiaali- ja terveydenhuollon lainsäädännön sekä laatusuosituksen tavoitteiden hengen mukaisesti, laadukkaasti, hyvin ja oikein ja eettisesti oikein. Kuitenkin on tullut ilmi, että palveluissa on myös valvonnan ja palautteen myötä ollut epäkohtia. Ja nämä havaitut epäkohdat tuli tosi voimakkaasti esille tässä alkuvuodesta. Ja silloin tähän julkisuuteen nousi esille keskustelu iäkkäiden henkilöiden muiden haavoittuvassa asemassa olevien henkilöiden hoidon laadusta, hoidon laadusta ja sitten niistä epäkohdista. Ja tämähän johti talvella eduskunnan opposition tekemään välikysymykseen, jossa sitten kysyttiin hallitukselta, että no onko Sipilän hallitus valmis viemään riittävän hoitomitoituksen lakiin ja sitten sitä niin kuin tehostaa hoivan laatua ja valvontaa. No siinä hallituskauden lopussa ei tietenkään oltu tähän valmiita, mutta nyt Antti Rinteen hallitusohjelman konkreettisena tavoitteena on ollut keinona parantaa tätä palvelua, ollut muuttaa lakia sinne sitovasta 0,7 hoitajamitoituksesta. Ja sitten vielä sen lisäksi siellä ohjelmassa on, että mitoituksen toteutuksessa otetaan huomioon ensisijaisesti asiakkaiden hoitoisuus. Ja sitten siinä hallitusohjelma on vielä täsmentänyt tätä hallitusohjelman kirjausta siinä, että iäkkäiden henkilöiden palvelujen uudistaminen toteuttaa kahdessa osassa, eli ensin tämä 0,7 ja arviointia ja seurantaa koskevat uudistukset. Ja me eletään sillä lailla jännittäviä hetkiä, sillä tänään ministeri Kiuru järjestää asiasta tiedotustilaisuuden ja julkaisee sitten luonnoksen tästä hallituksen esitykseksi, jonka jälkeen se sitten menee lausunnolle. Eli me ollaan tänään niin kuin hyvin tavallaan jännittävän äärellä, että mitä sinne luonnokseen siitä hallituksen esityksestä lopulta sitten tulee. Mutta riippumatta tämän hallituksen tai seuraavan tai sitä seuraavan hallituksen linjauksesta, selvää on, että palvelun toteuttamista pitää ohjata aina asiakkaan yksilöllinen palvelutarve, ja päätavoitteena on turvata iäkkäiden palveluiden asiakkaille laadukkaat palvelut, jotka mahdollistaa arvokkaan ja mielekkään elämän. Että sehän on ihan, niin kuin, että miten sitten se tehdään, niin tämä on kuitenkin meillä se periaate. Ja sitten se, että miten sitä arvioidaan, millaisin keinoin iäkkäiden henkilöiden näihin palveluihin vastataan parhaiten.
niin siinä on tietysti otettava hirveän paljon useita tekijöitä mukaan. Ne on hyvin usein monisairaita, tarvitsee runsaasti apua, tukea. Mutta sitä palvelukokonaisuuden suunnittelua tietysti helpottaa, että iäkkäiden palvelutarpeesta, toimintakyvystä ja terveydentilasta on saatavilla kattava kuva. Ja silloin, kun meillä sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstöllä on käytettävissä asiakasta koskevaa ajantasaista ja vertailevaa tietoa ja ymmärrys siitä, mitä se tiedon merkitys asiakkaan palveluiden toteuttamisessa tarkoittaa, voidaan näiden avulla tätä asiakkaiden hoidon laatua parantaa. Ja se, mikä tässä kyseessä, me ollaan RAI-seminaarissa, mikä RAIssa ja RAI-järjestelmän vahvuuksia on se, että RAI on koko iäkkään henkilön palveluketjun kattava arviointivälineistö, eli siellä päästään sieltä kotihoidosta ympärivuorokautiseen aina saattohoitoon asti arvioimaan. Ja sitten se noudattaa geriatrisen ja gerontologisen kokonaisarvioinnin ja palvelutarpeiden moniulotteista selvittämisen periaatteita. Eli sen avulla me voidaan saada hyvin pitkälle kokonaiskuva ihmisen tarpeesta. Sitten tietysti meillä on RAI-järjestelmässä on se, että arviointijärjestelmä on hyötynyt, meillä on tieteellinen näyttö. Siitä on hurjasti sekä kansainvälistä että Suomesta käyttökelpoista ja vertailukelpoista näyttöä, ja sitä pystytään vertailemaan yli erilaisten palvelujärjestelmien. Ja sitten tähän tavallaan tästä RAIsta vielä, mehän saadaan nyt vielä iltapäivällä kuulla, miten RAIn avulla johdetaan asiakastyön laatua, mahdollistetaan asiakkaan jatkuva seuranta, tai miten palvelun tuottajat kilpailevat laadulla, tai miten sosiaalinen tilanne arvioidaan. Eli hyvin pitkälle tässä saadaan kuulla monenlaisia asioita tässä iltapäivän aikana ja aamu- ja iltapäivän aikana. Ja näiden jännittävien sanojen päätteeksi haluan todellakin toivottaa meille kaikille erittäin antoisaa seminaaria. Todella paljon, jos tulee uusia oivalluksia, niitä juttuja, mitä saadaan sinne kotiin ja käytäntöön viemiseksi, niin se on tietysti aina, silloin me ollaan päästy ehkä jonkinlaiseen, saavutettu hyviä tämän seminaarin tavoitteita. Ja sitten totta kai mä toivon kaikille meille hyvää mieltä tänään ja myös jatkossa, vaikka syksy alkaakin pimentyä. Tervetuloa. Niin. Anja. Kiitoksia Minna-Liisa. Ja seuraavana